Moikka! Tänään me tullaan tekemään ammatinvalintatesti. Mun oma koulutustausta on semmonen, että mulla on pohjalla kaksi semmoista hupi-ammattia. Eli mä oon alun perin opiskellut media-assistentiksi ja sitten mä oon myöhemmin opiskellut muotiassistentiksi. Ja nämä alat on tämmöisiä, että näillä ei hirveän hyvin työllisty varsinkaan Suomessa tällaisessa maailmantilanteessa. Joten nyt me tutkitaan, onko mä valinnut mun alat väärin ja mikä olisi se mun todellinen kutsumusammatti. Oikeasti mä siis tykkään tosi paljon mun aloista, mutta välillä mä oon miettinyt sitä, että onko mä valinnut vähän silleen liian, tiedättekö, järkeä kuuntelematta. Joten nyt me lähdetään tsekkaamaan, että mitä tämmönen ammatinvalintatesti suosittelisi mulle. Okei, näitä testejä on tosi paljon täällä, joten aloitetaan tällä, joka on ekana, eli Studentumin. Ensimmäinen kysymys. Pidätkö käsillä tekemisestä, kuten rakentamisesta ja asioiden korjaamisesta? En pätkääkään. Onko sinusta hauskaa selvittää, miten asiat toimivat? Ei. Mä haluan vaan, että ne toimii. Mua ei kiinnosta se, että jos mun ompelukone hajoaa, että mun pitää selvittää, miten se toimii, miten se korjataan. Mä haluan vaan, että se pelittää. Ilmaisetko itseäsi luovasti musiikin ja taiteen avulla? Joo, en ole enää musikaalinen, mutta kyllä mä ehkä vielä menen tuohon taidepiikkiin. Rakastatko rutiineja ja pidät ennakoivista tehtävistä? Siis sinänsä joo, mutta sinänsä tää kuulostaa semmoiselta korporaatiotoimistotyöltä, joka ei ole mun juttu. Joten laitetaan kyllä. Laitetaan joka tapauksessa kyllä. Okei, hei, tykkäätkö ilmaista itseäsi pukeutumalla persoonasi mukaisesti? Juu, kyllä. Onko verkostoituminen muiden kanssa sinulle luontevaa? Siis luovilla aloilla verkostoituminen on se kaiken A ja O. Ilman sitä ei pärjää, joten kai siitä on jollain lailla tullut luontevaa tässä. Nautitko siitä, että saavutat konkreettisia tuloksia? Joo, mä vastaan kaikkeen näihin kyllä. Oletko hyvä ongelmanratkaisija? En. Minä olen ongelman aiheuttaja. Hei, osallistutko mielesi kulttuuritapahtumiin? Kyllä, ehdottomasti. Oletko kaveriporukasta siis, joka yleensä kerää jengin kokoon? En. Mä oon se, joka ehdottaa tapaamista, mutta kaikkien aikataulut ei millään osu enää tässä aikuisiellä yhteen, joten mikään jengi ei kokoonnu. Mutta kyllä mä sitä ainakin kerran kuukaudessa yritän järjestää, joten laitetaan, että en. Oletko tarkka yksityiskohdista? Mä olin eka sille, että en ole tarkka yksityiskohdista, mutta sitten kun mä mietin, jos mä teen jotain ompelutyötä tai mitä tahansa, niin mä oon naurettavan yksityiskohtainen tai tosi tarkka sellaisten suhteen, joten ehkä mun pitää vastata, että mä oon naurettavan tarkka yksityiskohdissa. Tykkäätkö ratkoa vapaa-ajallasi pulmia, arvoituksia ja aivopähkinöitä? En pätkääkään. Osaatko kuvitella itsesi työskentelemässä opettajana? Siis rehellisesti mä oon miettinyt, että jos joskus nämä mun luovat alat ei vie mua yhtikäs mihinkään ja mun on ihan pakko keksiä joku ammatti, niin se olisi opettaja, koska mä tykkään opetustyöstä ja mä oon tehnyt sitä osa-aikaisesti. Joten kyllä, voisi kuvitella. Tartutko mieluummin tietokirjaan kuin fantasiaromaaniin? Sinänsä joo. Mä oon semmonen, että mä luen enemmän tosi tapahtumiin perustuvia kirjoja, jolla ne kiinnostaa mua enemmän, mutta mä tiedän, että fantasiakirjoille pitäisi antaa chanssi. Mutta mä laitan kyllä. Kykenetkö ilmaisemaan tunteitasi ja ajatuksia luovan tekemisen kautta? Kyllä, tämä on minun vahvuus. Oletko se, jolta ystävät kysyvät yleensä neuvoa ja tukea? Siis joo, kyllä mun kaverit kysyy multa neuvoa, mutta sitten ne saattaa kysyä monelta muultakin, että mä en oo se priority number one. Mutta joskus kysytään. Nautitko kunnianhimoisten tavoitteiden asettamisesta ja saavuttamisesta? En missään nimessä. Mun mielestä ei ole häpeä mennä sieltä, mistä rima on matalin. Pidätkö fyysisesti vaativista tehtävistä tekemisestä? En pätkääkään. Pohditko usein tieteellisiä ilmiöitä ja haluat ymmärtää niitä paremmin? Low-key joo. Musta tuntuu, että esimerkiksi ilmastonmuutoksesta mun pitää lukea sitä hirveästi ja yrittää ymmärtää sitä mahdollisimman paljon, että mä pystyn käsittelemään sen, joten juu. Etsitkö mielesi kauneutta tavallisista sinua ympäröivistä asioista? No en rehellisesti, mutta mä oon semmonen, että jos mun ympärillä ei ole semmoista mun itse rakentamaa kauneutta, niin sit mä en tunne oloani hyväksi. Esimerkiksi mun työhuoneen on pakko olla tämmönen muurattu vaaleanpunaisella ja kaikilla söpöillä tavaroilla, koska muuten mä en löydä täältä mitään inspiraatiota. Joten Kärsitkö hirveästä FOMosta, fear of missingistä, jos missaat jonkin sosiaalisen tapahtuman? En. Ennen tunsin, nykyisin en pätkääkään.
Otatko mielelläsi vetovastuun uusissa projekteissa ja ryhmätöissä? Siis tässä on nyt tämmöinen, että mä inhoan olla se, joka johtaa ryhmätöitä, mutta jotenkin mä oon aina se, joka on koulussa eri projekteissa päätynyt siihen rooliin, koska mä oon yleensä se, että mä ootan, että joku muu ottaa sen vastuun, mutta sitten kun jos sitä ei kukaan ota, niin sitten mä oon silleen, että fine, mä otan tätä, tämä etenee, joten kyllä, en nauti siitä, mutta olen se, joka ne ottaa. Onko sinulle tärkeää, että saat työhösi selkeät ohjeet, joita noudattaa? Musta tuntuu, että jos mä teen korporaatiotoimistoita, niin siinä vaiheessa mulla on mahdollisimman selvät ohjeet, että mitä mun pitää niin kuin tehdä. Mutta sitten tämmöisessä, niin kuin, miten se sanois, luovan alan töissä mä puolestaan arvostan sitä, että mä pystyn menemään vähän silleen oman fiiliksen mukaan ja silleen omien ehkä arvojen. Joten mä laitan kyllä kumminkin. Haluaisitko työskennellä kilpailuhenkisessä työympäristössä? En todellakaan. En missään nimessä. Mun mielestä kilpailuhenkinen työilmapiiri, se tappaa kaiken. Onko sinulle tärkeää, että saat ilmaista itseäsi luovilla taloilla? Kyllä, luovilla tavoilla. Oletko kiinnostunut urasta neuvonnan tai valmentamisen tehtävissä? En tiedä mitä valmentaisin, mutta sure? Sujuvatko ohjelmointi tai numeroiden pyörittely sinulta kuin vettä vain? Ei todellakaan. Siis mä muistan, että mä olin media-alalla. Tää nyt ei suorasti liity tohon, mutta meidän piti koodata nettisivut. Koodata nettisivut Amiksessa. Siis joo, kiva, että koodaamista opetetaan, mutta kun sitä ei todellakaan opetettu meille, vaan meidän vaan piti koodata nettisivut. Ja silloin mä menin sieltä, mistä rima on matalin, eli mä tein Wix-sivut ja mä ostin siihen lisenssin, tai teettekö sen domainin. Ja mun opettaja ei hyväksynyt sitä, koska se ei ollut koodattu, mutta silti se mun nettisivu oli toimivampi kuin mitä se olisi ollut koodaamalla. Ja se oli nimenomaan semmoinen, että se ei ollut mikään testi, että testataan mitä osataan koodata, vaan se piti olla sun portfolio, millä sait työssäoppimispaikkoja. Niin en mennyt sieltä, mistä aita olisi ollut korkealla, vaan sieltä, mistä aita oli matalin. Onko taloudellinen menestys sinulle tärkeä päämäärä? Tämä on silleen monimutkainen, koska mun ei tarvitse taloudellisesti menestyä. Mä haluan vaan, että mulla on sen verran rahaa, että mä saan maksettua laskut ja vähän laitettua säästöä niin kuin sillä lailla, että ei tarvitse olla mikään miljonääri. Mutta olisi se taloudellinen vakaus kuitenkin semmoinen, mitä olisi mukava tavoitella. Luovilla aloilla sitä ei hirveästi ole. Laitetaan kyllä, tulee vähän erilainen vastaus. Otatko mieluummin riskejä kuin pelaat varman päälle? Valitettavasti joo. Siis mä huomaan välillä tekeväni silleen, että jälleen kerran, vaikka jos mä ompelen, niin mä ajattelen, että okei, mä otan riskin tässä, joka ehkä säästää multa aikaa, mutta saattaa myös tuoda mulle ylimääräistä työtä useamman tunnin ajan, joten valitettavasti mä oon riskienottaja ja se ei ole mikään mun paras ominaisuus. Oletko sosiaalisen oikeudenmukaisuuden puolesta puhuja, jota harmittaa nähdä jonkun kokeman epäreilua kohtelua? Tää on mun sille niin kuin vahvuus, mutta myös huono puoli. Siis mä oon liian itsetietoinen siitä, että mitä on vaikka työntekijän oikeudet ja tämmöiset, ja mä en niin kuin yhtään siedä sitä, että jotakuta tai mua itseä kohdellaan jollain tavalla, niin kuin, teettekö vähän niin kuin kaltoin työpaikalla. Ja tää on semmoinen, joka aiheuttaa tosi paljon ehkä eripuraa. Tää on varmaan nyt semmoinen, että mä tulen ikinä saamaan töitä tämän mun sanomisen jälkeen, mutta yksikään työpaikka ei ole sun mielenterveyden arvoinen. Jos sua kohdellaan huonosti, niin älä jää siihen firmaan. Jos ne kohtelee sua surkeasti nyt, ne kohtelee sua surkeasti myös tulevaisuudessa. On karenssit ja kaikki tämmöiset, jotka sitten niin kuin tekee siitä vaikeampaa, mutta oikeasti yksikään firma ei ole sun mielenterveyden arvoinen. Oletko hyvä improvisoimaan, etkä jää sanattomaksi yllättävissäkään hetkissä? Kyllä, tää on mun vahvuus. Oletko IT-guru, joka ratkaisee helposti erilaiset tekniset ongelmat? En todellakaan. Haluaisitko työskennellä rakentamisen? En. Tykkäätkö tehdä vapaaehtoistyötä ja työskennellä yhteisön hyväksi? Itse asiassa tykkään, on tehnyt sitä. Haaveiletko oman yrityksen perustamisesta? En missään nimessä, mutta mulla on jo oma yritys. Mulla oli itse asiassa tosi pitkään semmoinen, tiettikö, aika takkuinen suhde yrittäjyyteen. Siis ihan siis niin kuin, teinistä asti mä tiesin, että mä en tule ikinä perustamaan yritystä, mä en ikinä lähde yrittäjäksi, koska mun suvussa on niin paljon yrittäjiä ja mun perheessä on yrittäjiä. Ja mä oon nähnyt, minkälaisia yrittäjän arki on, niin mä olisin, että mä en ikimaailmassa lähde tommoseen. Mutta sitten oikeastaan viime vuonna mä perustin oman yrityksen ja nyt mä työskentelen niinku yrittäjänä. Joten enpä sitä haaveile, mutta pakko kai se laittaa kyllä. Tykkäätkö tehdä erilaisia DIY-projekteja? Mulla on siis ollut monen vuoden ajan sellainen DIY-kammo, että jos mä löydän vaikka jonkun kirppainen jonkun takin ja mä haluan niinku tehdä siitä jotakin siistiä, niin mulla on pitkään siitä, että mä en uskaltanut tehdä yhtään mitään, koska mulla on jäänyt jonkinlainen semmoinen epäonnistumisen pelko kouluajoilta, niin en missään nimessä nautin niistä, mutta teen kyllä niitä.
Pidätkö uusien ihmisten tapaamisesta? Tykkään. Mä rakastan kuunnella ihmisten loreja. Tää ääni muuten tarkoittaa sitä, että mulla alkaa palveri 10 misan päästä. Mut okei, nyt me saadaan kuulla, että mikä mun todellinen ammatti pitäisi olla. Mä toivon, että on silleen, tiettikö, semmoinen rahaa tuova ammatti, tiettikö, semmoinen oikea ammatti, niin kuin joku rakennusmestari tai hitsaaja tai sähköasentaja. Okei, mun kutsumusammatti on... Tässä lukee kekseliäs organisoija, tää ei ole ammatti. Okei, mutta ei tää kerro mulle, mikä mun pitäisi olla. Olet luotettava, tarkka ja noudatat sovittuja menettelytapoja. Sinussa yhdistyvät luovuus ja hyvät vuorovaikutustaidot. Okei, mutta mikä mun työ on? Okei, nyt täällä on sinulle sopivat alat. Tapahtumasuunnittelija. Se menee vähän luovaan alaan, mutta oikeasti mä jossain vaiheessa mietin ihan tosissaan, että mä voisin olla tapahtumasuunnittelija. Siis olisi ihanaa. Luova projektin hallinta. Koordinoin luovia projekteja. Kuulostaa tosi semmoisella aikuisen työltä. Taidealan hallintotehtävät. Ihanaa, että tähän on laitettu semmoisia niinku aloja, mitä basically on olemassa, mutta et sä ikinä pääse niihin töihin. Tai niitä töitä on tarjolla ehkä 5 koko Suomessa. Mutta okei, taidealan hallintotehtävät, tuo olisi cool. PR ja viestintä. Siis alun perin kun mä opiskelin media-alan, niin mä ajattelin, että mä lähden työskentelemään viestinnän parissa, mutta sitten kun mä aloin tekemään itse somea silleen kokopäiväisesti, niin sitten tavallaan mä teen sitä jo itselle. Voittoa tavoittelemattomien organisaatioiden johtaminen. Loppuun tää olisi unelma, mutta nämä alat on nyt vähän semmosia, että mä vähän oottaisin semmoista niin kuin nyt käytännönläheisempää ammattia. Jotakin semmoista, tiettikö, että mulle vaan sanotaan siellä, että merikapteeni, se on sun kutsumus, joten me tullaan tekemään vielä toinen testi. No niin, nyt mennään tämmöiselle varmasti monellekin tutulle sivulle, eli TE-palveluihin. Heiltä löytyy täältä ammatinvalintaohjelma. Ja tässä on sellaiset hymynaamat. Sun ei tarvitse vastata kyllä tai ei, vaan hymynaama kertoo sulle. Kiinnostaako sinua laajoja teoria-opintoja vaativa työ? Nee. Editoida valokuvia ja videoita. No sitä mä teen jo työkseni. Mä oon tehnyt sitä työkseni tässä 6 vuoden ajan. Että kyllä se on pakko kiinnostaa, mutta me nyt vältetään sitä, että täältä ei tule media-assistentti. Joten laitetaan tuolla, että kyllä se on kivaa, mutta ei se mega kivaa ole. Okei, haluatko työskennellä ihmisten elinolosuhteiden parantamiseksi? Loki, joo. Joo, haluan työskennellä. Harrastaa näyttelemistä tai tanssia. Siis mä rakastin näyttelemistä nuorena. Mun oli itse asiassa haaveena silloin yläasteella, että mä haen teatterikorkeaan. En todellakaan ole hakenut. Kiinnostaisiko sinua tehdä tutkimusta sinua kiinnostavista asioista? Tätä mä basically teen YouTube-videoiden suhteen, joten kyllä ehdottomasti olla mukana tekemässä musiikkivideoita. Siis kyllä, mä oon ollut paria tekemässä, se on musta tosi kivaa. Toimia vaikeuksien joutuneen nuorten tukihenkilönä. Siis oikeastaan joo, koska siis mä näen, että mulla olisi ihan hyvät tavallaan lähtökohdat tähän, kun mä itse oon ollut vähän niinku semmonen, mä inhoan tätä sanaa, mutta ongelmallinen nuori. Vaikka mun mielestä kukaan nuori ei ole ongelmallinen. Aikuiset pettää nuoret. Nuoret ei petä ketään. Joten ehdottomasti tehdä muita ihmisiä koskevia päätöksiä. Mä tekisin parempia päätöksiä kuin tämän hetken hallitus. Suunnitella ja valvoa muiden töitä. Mä periaatteessa teen tätä, kun aina kun Miro tekee Onismin graafista designia, mä oon siinä vieressä niin työvalvojana. Yleensä Miro itse asiassa tekee kaikkien meidän paitojen designit silleen, niin kun mä oon päiväunilla. Joten tykkään tästä, mutta muut ei tykkää siitä. Osallistua kirjoitus-, piirustus- tai laulukilpailuun. Ei. Tehdä myyntityötä. Tässä nyt puhutaan standimyyjistä. Mä en ois hyvä semmoista. Mulla on tuolla kaapissa palkinto, missä mä olin siis vuoden myyntitykki yhdessä työssä. Ja mä oon saanut tommosia niin kuin kehuja mun tommosista niin kuin NS-myyntitaidoista, mutta kirjoittaa elokuva, musiikki- tai teatteriarvosteluja. Siis mulla oli ala-asteella semmoinen ikä, että mä olisin, että minusta tulee elokuva-arvostelija. Ei tullut, mutta laitetaan hymynaama kumminkin. Kehittää soitto- ja laulutaitoisi. Nyt näin meidän kesken, siis mä oon alkanut kaipaamaan soittamista. Joten laitetaan, että kehittää niitä. Musta piti tulla siis muusikko. Ei tullut. Opettaa että toimia kouluttajana. Siis tästä mä tykkään. Mä oon toiminut kouluttajana siis niin kuin Oulun kaupungilla ja sitten niin kuin muutamille järjestöille ja yrityksille. Eli I like it. Johtaa yhteisen hankkeen toteuttamista. Kyllä, mä tykkään hanketyöskentelystä. Työskennellä kauan aikaa saman tehtävän parissa. Maks muutama vuosi, mutta mä en vois kuvitella itseäni, että mä oon 10 vuosia samassa paikassa töissä saman tehtävän parissa, joten ei.
tutustua jonkin tuotteen valmistukseen. Siis sinänsä ei kiinnosta, mutta mä oon joutunut tekemään sen, kun tekee kun on oma vaatebrändi, niin siihen pitää aika paljon perehtyä, joten mun on pakko laittaa, että tykkään ihan hirveästi. Kuljettaa kulkuneuvolla ihmisiä ja tavaroita, mulla ei ole ajokorttia. Harrastaa piirtämistä ja maalaamista. Mä olin siis oikeesti, musta piti tulla taiteen ihme lapsi. Mulle sanottiin ala-asteella, että mä oon niin lahjakas piirtämään. Mutta mä en kehittänyt sitä mun taitoa. Mun piirtotaito on edelleen sama kuin 12-vuotiaalla Ronilla. Kuinka paljon toivot työn sisältään ruumiillista työtä ja liikuntaa? En pätkääkään. Mä tykkään olla tämmöisessä ihanassa pinkissä työhuoneessa ompelemassa. Taiteellista lahjakkuutta vaativia tehtäviä. Mä aina kyseenalaista. Mulla on vähän mun taideidentiteetti hukassa. Että mä koen jotenkin, että mä oon semmonen... Mulla on huijarisyndrooma taiteen suhteen, koska mä en osaa piirtää. Mutta sitten jos taiteessa lasketaan mediataide ja ompelu ja tämmönen muotitaide ja semmonen, niin sit mä voin sanoa, että kyllä mä edelleen on siinä huijari, mutta en niin iso kuin piirtämisessä, että laitetaan tolleen, että ihan fine. Tehtäviä ihan riittää lyhyt koulutus, kyllä. Mä en voi kuvitella itseäni sitoutuvan koulun 3+8 vuodeksi. Mutta jos sä oot jossakin valitsemassa koulun pääsijöitä ja mä oon hakenut sinne, niin sit mä pystyn. Hyviä etenemismahdollisuuksia. Mä en ole ikinä ollut työssä, missä olisi etenemismahdollisuuksia, joten ihan sama. Musikaalisuutta edeltäviä tehtäviä. Jos riittää, että Vassola osaa Robinin kappaleet, niin sitten toimia lasten ja nuorten parissa. Joo. Uskonnollista vakaumusta vaativia tehtäviä. Mä oon kirkossa, mutta basically mä oon vaan kirkossa, koska mä en oo saanut aikaiseksi erota sieltä. Kirkossa on paljon kyseenalaisia asioita, mutta mä oon pysynyt seurakunnassa nyt sen takia enimmäkseen, että ne tarjoaa tosi paljon lapsille ja nuorille tämmöisiä kerhoja ja mahdollisuuksia, niin vielä olen siellä. Mutta jos Päivi Räsänen vielä kerran asuunsa, niin sit mä kyllä lähden sieltä. Hei jes, nyt on minun tulokset selviä ja se on hyvä, koska mun 2 päästä pitää olla tuossa palverissa. Onneksi on etäpalveri. Miten täältä pääsee? Siirry omiin tuloksiin. Mistä mä siirryn omiin tuloksiin? Tässä on sinulle sopivat ammatit. Kulttuuriohjaaja. Joo, voisin tehdä. Low-key on samanlaista työtä tehnyt. Niin kuin osa-aikaisesti niin voisin tehdä. Kielten opettaja, en näe vahvuutena. Kosmetologi, siis sinänsä joo, mutta sinänsä ei mun juttu. Lastentarhanopettaja. Mulla on ihan hirveän iso kunnioitus kaikille, jotka tekee töitä lastentarhassa. Te pidätte tämän maailman pystyssä. Evankelis, luterilainen pappi, parturi-kampaaja. Kerran mä mietin tätä ja mun isä oli ihan kannusti mua ihan täysillä tähän, että lähde kampaajaksi. Mutta sitten mä aloin miettiä, että oikeasti mun iskä vaan halusi ilmaisia hiustenleikkuita jostakin. Eli ei, äidinkielen opettaja. Loki voisin. Mä olisin just semmonen, mä alkaisin pukeutua Suomi-mamma-muotiin silloin. Okei, mutta sitten täällä on vielä pari lisää, eli laulaja ja taidemusiikki. Ehdottomasti. Mua on siunattu sillä, että mä rakastan laulaa, mutta mua ei ole siunattu laulutaidolla. Erityisopettaja. Okei, nyt mä kerron tämän vaan teille, mutta ihan oikeesti erityisopettaja olisi ehkä mulle oikeassa, mitä mä haluaisin joskus tehdä. Koska kun minä itse olin nuori, niin mulla ei ollut semmoista erityisopettajaa, jota mä olisin mun tilanteeseen tarvinnut. Niin jopa voisin kuvitella tekeväni tuota työtä. Nuoriso-ohjaaja. 2020, kun mulla tuli kriisi mun media-alan opiskelujen suhteen tai mun media-alan tutkinnon suhteen, että mä olen miettimään, että onko se ollut vähän huono valinta, niin mä tutkin nuoriso-ohjaajan mahdollisuuksia. Rikosseuraamustyöntekijä. Malli. Ei. Tuoteesittelijä. Ostakaa meidän Kuro AGH-paitoja, näkyy täällä alla. Jilukan Senaki on pitänyt tämmöstä. Nämä on jopa semmosia, että mä low-key jopa voisin ajatella jotakin näistä. Täällä on myös nostettu esiin yrittäjyys. Ehkä tehdään nyt kumminkin niin, että mä jatkan vielä tämän onismin parissa ja somen parissa, mutta jos tää kaikki kaatuu, niin sit mä harkitsen uudestaan jotakin näistä. Mutta tässä oli tämän päivän video. Mä lähden palveriin, joka alkaa itse asiassa nytten. Kiitoksia todella paljon, että sä katsoit tämän videon. Tsekatkaa Onismin verkkokauppa. Sieltä löytyy näitä peruspaitoja sekä pinkkejä ja mustia cyberhard-paitoja. Ja toivottavasti me nähdään myös seuraavalla videolla. Moi moi!